taistelukannu. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Teletapit. Hei! Teletapit telmimään. Viivitaavi. Viivitaavi. Hipsu. Hipsu. Lala. Lala. Pai. Teletapit sanovat hei, hei. Hei, hei! Iso sana! Upsis! Minne teletapit menivät? Löydettäisiin kastelukannu. Minä autan isoäitiä. Me kastellaan tomaatteja kasvimaalla. No näetkö sinä kastelukannuasi? Siellä se on. Hyvä. Haluatko kaataa veden itse? Me täytetään kastelukannut. Onpa se täynnä! Paljonko vettä laitetaan? Se tulee ihan täyteen. Selvä, mene edeltä. Mitkä tomaatit kastelet ensin? Ai nuo. Okei, näytä miten se tehdään. Sinä kastelet maata, joten juuret kastuvat. Sitten vesi menee juuria pitkin ylös suoraan kasville. Se tyhjenee. Se kasvaa nyt hyvin. Se on nyt täynnä. Se on melkein tyhjä. Me tehtiin se. Hei hei! Hei hei! Hei. Oi.
Uudestaan. Hei, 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 hei. Minä autan isoäitiä. Me kastellaan tomaatteja kasvimaalla. Eräänä päivänä Teletappimaassa jotain tupsahti jostain kaukaa. Hei! Oi, mikä tuo on? Se oli kastelukannu. Kastelukannu! Pai kasteli kukkia kastelukannulla. Kastelee kukkia. Pai kastelee kukkia. Se oli kai taikakastelukannu. Taikakastelukannu! Hei Lala! Hei Tiivitaavi! Hei Hipsu! Hei hei! Hei hei! Pai! Pai kasteli Laalaan palloa. Pai kastelee palloa. Katso, se on tosi iso pallo. Pieni pallo. Pai kasteli Tiivitaavin kassia. Ai! Pai kastelee kassia. Pai kastelee Tiivitaavin kassia. Ai! Ai! Katso! Oi, kassi! Sitten Pai kasteli Hipsun hattua. Oi, Pai kastelee Hipsun hattua! Kastele hattua! Ai! Kastele hattua! Ja sitten vesikannu katosi. Tiivitaavin kassi. Teletapit pitävät lätäköissä loiskimisesta. Jee!
Iso halli! Iso halli! Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Ei! Hei hei, tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Hei hei! Hei hei, Laalaa! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei, teletapit! Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! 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 Hei hei!